No niin, morjes. Me ollaan täällä järkeä tekijänoikeuslakiin aloitteen liittyvän taidennäyttelyssä. Ja täällä on Frost Rise Krispies Kids Happy Moment. Ja täällä on itse taiteilija paikalla. Moi, kuka sä oot? Kyllä, mä oon Jani Lemme. Terve. Okei, Jani, kerro pikkasen tästä teoksesta. No, siis ideahan tässä näyttelyssä suurin piirtein kai oli, kun mulle kerrottiin, että tästä nyt rinnastetaan kaksi rikosta, jotka on suurin piirtein rangaistuksiltaan sama arvosi, eli tämä tekijänoikeusrikkomus, downloadauksia, muutamia biisejä netistä, ja sitten sama rangaistus tulee sitten, kun mun pitää lukea sitä, että seksuaalipalveluiden ostaminen nuorelta henkilöltä. Mä en muista, mikä se oli se varsinainen rangaistus, mutta se kyllä siitä ihan vankeutta tulee, jos nuorelta ihmiseltä, alaikäiseltä ilmeisesti ostaa seksuaalisia palveluita. Ja tässä on nyt tietenkin puhuttu tällaiseen vähän ikävään koomiseen sävyyn ja laittu tällaiseen Rice Krispies pakettiin vielä. En tiedä, se on kiinnostava kuulla, että minkälaisia ajatuksia tämä herättää. No right. Miten sä oot tähän aloitteeseen tutustunut kanssa, niin mitä sä oot siitä mieltä? No siis mä oon allekirjoittanut itse asiassa aika kauan sitten, mutta milloin tää oli? Mä kävin allekirjoittamaan jotain muita aloitteita siellä ja sit mä tsekkasin ne kaikki läpi, niin mä löysin tän sieltä ja sitten varmaan olisiko siitä puoli vuotta vaikka. Niin siis hieno homma. Mä tietenkin taiteilijana olen siitä vähän radikaalimman muutoksen kannalta, mutta menkää nyt tällaisen lievemmällä versiolla aluksi. Selvä peli. Kiitoksia. Kiitos.